for the speed. Would. Automaattinen semmonen, päästiin siihen. Penis ja pilluja, mitä kaikki ilmestys. Now, oh, we convert this preparation. The good ones have red stickers. Those the ones that are on the ah! Tan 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 Mustimis. Oli hirveän mustimista tällä kamera, kamera. Älkää liikkuko, Ammu. Oi. Ammus. Tuun spärmän, Vili. älä nyt. Ammunko mies? Ammu. Me ammu. Se meni piiloon. Se pystyi. Meni piiloon. Oi. Se soitti. Mun kaveri. Herrestä. Joo. Ota, me haluan kattoo, missä ne kamerat. Ei, mutta tää map. Okei, okay, one down. Yks kamera vai? Joo. Pystykään, en mie täältä, kun tässä on tää ikkunsa. Mikäköhän täältä jotakin? Oi, joku miettii jotakin. Oi. Kysymysmerkki lentää. Minua mietti. Vittu te... Ne reporttaa jollekin. Tuo Houstoni vittu istuu vaan paskalla tuolla. Jep. Tan. Tuolla on kamera, ala. Se pitussa se. Ah, siellä. Mitä lisää kameraa? Onko tää lisää? Oh! Lisää kameraa. Oi. Huutomerkki tähti. Reporting in. Fastiksi. Vähän taas kun se... Poliis, teette broken sound. Mikäs? Tuo hiiren sivuuna päin. Mulla ei, jos mulla on... Oikeesti, kenellä on vittu taideholviin vessassa takaovi? Kattokaa tätä asetelmaa. For fuck's sake. Kenellä? Mut siis, sitten te voitte tänne piettää sitä puukkanoppia pokoessa. Ja sitten tekee niin semmosen voimakkaamman. Huijuu! Aato, mä etin sen täältä, mikä se on mulla. Ei! Mie laitan sen aina tuohon yhteen hiiren näppäin. Ojaa! Mitä tuli läpi seinästä? Ai ei! Se tuli läpi seinästä. Mikä? Jonne tulee. Pitun morphing man, saatana, apua. Tuolla on espäin. Ai, onko tässä laasereita? Tai jotakin näkymättömiä kiveksi. Ei ole. Camera. Automaattisesti kulkuu. Surprise, motherfucker! Fuck you. Voinko mä katsottu niitä kameroita ollenkaan? Joo. Toilla on musta. Oi vittu! Missä, mitä? Onko kaikki vartija? Oliko siinä minkälainen tarina? Siis semmonen punainen. Joo, mie tykkään tästä, tuut hakemaan tämän. Joo. Niinku täällä tyyli on yks. Täällä on yks. Okei. Okay. Tämmönen missä lukee sold. Okei, okay, elikkä ne on myytyjä jo. Okei. Okay. Mä toivon, että täällä ei tule ketään jonnea vastaan. Tule katto. Joo, no, mä tavet. Mitä? Ei, täälläkin on yks vielä. Mitä? Me nyt katsotaan tätä kaunista taidetta, mitä me löytyy. Missä se näyttää? Täällä. Mä antaa suuttua ja... Saku, täällä olis. Saku? Kuka vittu sinä olet? Saku, täällä on, hei. Saku. Saku, tule, hei. Oliko täällä jätkä? Täällä on jätkä. Onko yksin? Siis me voidaan vaan juosta sieltä... ...eestä. Samaa kreittiä mitä tultiin. Johan merkele! Mitä, miten? Was convinced by the end. Niin, nuttelin semmonen hobi. Mikä on täällä? Saatoin mennä. Hyvä yritys kuitenkin.
Niin tuo op. Ei ole enää. Se on kamera. Äkkiä. Ei ole enää. Ei! Eikö se tuhonnu sitä? Tuhoa, se on paskana. Parasta tässä on se, että tää on ensimmäinen päivä kolmesta. Niin huuta onkin, voi vittu. Voi paska. Edelläänkin ihmettä. Surprise, motherfucker! Oi saatana! Aha. Vittu, se meni piilaa. Niinku... silleen. Nyt siinä oli se jätkä kusella. Ei ole kuse. Miks se on kusella ulos? Se painaa nou. Kätin. Miks se on näin kusella? Häh? Häntet on tuossa. Kusi tuohon overreikin saada. Puheen ollen paskasta sihdistä vittu. Mie voin nyt pikku lukata sen, jos Joel siihen tähtää. On, tukatta. Joel, tukatta. Katta. Jumis. Se on koira, kyllä sinä saa paska. Se et oo koira, kyllä sinä saa paska. Saanko meidän laittaa tuo poro? Ei. Ei sitä pidä. Jos me saan nopeitingit ilman, että täällä mikään hälytys alkaa soimaan. Ei vittu, pitää käydä vastaan. Hei! Hei, Pili! Hei! Ottakaa puukot valmiiksi, jos on siinä. Joo, mulla on jo puukko. This is Sparta! Kuka minua katsoo? Se miusta mies siellä. Miusta mies. Hoidammeko me sen vikan? Joo. Joo, ei se... Ai, siellä on kaksi kameraa. Miten? Siellä on kolme jätkää. No onko ton trailoa sinne just? Neljäs vielä. Tule äkkiä vastaan, tule vastaan. Mie vastaan. Ei vittu, siellä on kamera. Eikö ootki? Ei, se on tuolla. Miksi se on tuolla? Mitä se kamera on? Mie voin tägää tänne. Miten tägää? F-stä ainakin mie. Tämähän on vittu helvetin hieno. Herranjumala! Miks ei oo olla... tätä ennen tiedetty? Ei siitäkään. Vai heti. Right. Toinen! Se ei tuu tänne koskaan, koska tuossa on laservissi. Kyllä ne voi puhuta sen läpi. Ei tuo, koska sehän on trippää. Ai niin onkin jotain! Siitä laserista just läpi! Tulee läpi! Oi vittu, sehän näkee minut! Tulkaako hakemaan tämän täältä? Nää tulee. Okei! Appua, blä. Okei, täällä ei kävele jää... Joo, oksella tänne. Se meni vessaan! Jes, se menee tuonne! Jes! Ei voi! Mennä. Oi. Ei vittu, joku näki jonkun. Mitä joku näkee? Joku näkee jonkun. Joku vartija. Totta se on joku kontti. Oi vittu! Älä vittu viitti! Tänne jäi tänne. Ei vittu! Mitä vittu? Okei, se. Toiva sopii. Tänne näin. Sitten tänne. Sitten täällä. Tuossa on security door. Ja sitten... tänne näin. Tuolla on kamera. Siitä tänne. Noin. Sitten tuo kamera tuosta. Ja... täältä luodaan tuo kamera, noin. Ja sitten täältä mennään näin. Ja sitten täältä mennään tähän näin. Sitten siitä mennään tuohon. Ja sitten siinä on... beenis. Taineperis. Se on kaunis.
Ja sitten me poistutaan vessan kautta tuosta. Sitten mennään tänne ja tuosta tänne näin. Täällä on se parkkipaikka. Tää ei anna minun kirjoittaa enää, koska... Siis onko tässä sama tehtävä? Joo. Now, we convert this preparation into success. Ootakko me käänny? Sen pitäis olla semmonen liivi, eikä vaan semmonen mikä sulla on tuossa eessä. Ei, se niinku kusit sen niitä. Parasta meikin. Fuck! Mä voin vastata siihen tämän läpi, ehkä. Mutta se silti soitti jo elämän pois. Meidän pitää päästä tämä vittu steltille. Niin me vittu vetään tää steltille. Meidän suostu vetämään. Me ei vittu mennä kanssa. Ei vittu mennä, kun me kuollaan kuitenkin. Potential level up. Surprise, motherfucker! Vittua. Ai! Ottakas tulee vessi. Tänne. Voi vittu! Tappaka. Voi vittu taas. Tapponos. Niin ohis. Watch it, guys. Ei, kun me ei voida postulla siihen puhelimeen. Hoida. Eiku, ei voidakaan sanon kaukana. Fuck! Yysin laittanut tämä, voi vittu! Siin lähellä! Tämä vitu jonne, saatana! Se ei kerro, kun se on siinä! Ei helvetti. Minä tapaan. Se oli... Otetaan ne kaikki. Vastakkaa. Juoksee vastaavat. Se pitun. Kuku, se oli kaikki taas perkele. Vittu, me ei voida tappaa enemmän kuin yhtä kerralla. Mutta kun ne näkee. Rauhassa. No joo, no kyllä. Ei. No miten sinä siitä tulee, saatana? Oikeasti Joel. No kun juoskaa sinne, juoskaa sinne. Juoskaa sinne, saatana. Not much going on over here, man. Mie se meni hyvin. Tolle takkaa. Siinä, tapa. Mä otetaan kamera sinne. More security on the way. Mitä? Mitä? Aloita, mutta... Mitä? Mitä? Mitä missä? Oi vittu, tuossa oven päällä on! Missä? Siinä vessan oven päällä oli vittu tuo kamera. Päällä? Kamera. Mikä vittua? Oh. Mie katoin, että mikä vittu näki ja mistä. Saatana. Tuo. Onko se missä se jätti täällä? No, tuossa! Ei. Älä! Oi paska! Okei. Okay. Kun ne kaikki tuli vastaan, saatana. Joo, restart. Et se ei pysty vastaamaan kaikkien kolmeen puhelimeen kaikkeen. Kunnin suut. Eule. Okei, nyt ihan rauhassa. Kamera jos tuossa, niin on. Miten me ei huomattu sitä? No koska me ei ikinä... Joel. No. Me ei ikinä katota tuohon nurkkaan. No niin, mutta... siellä on kaksi. Okei, konsta. Okei, siellä on kolmas. Hei. We're good. Oi, se tulee konsta! Saatana! Okay. Tapaatti sitten siihen kameran. No joo, täällä on taas kaikki saatana.
tulee, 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 tulee. Se näkee se kamera vissiin. Ei se näe. Niin saatana. Voi vittu, älä tulee tänne. Ei se huomaa, se menee ohi tuosta. Mulla käveli yksi se homma. Et siellä on toinen tosin siellä huoneessa. Jep. Vittu, oikin sillä tekee vittu siellä. Merkkaatko se? Sinne tulee taas vittu yksi. Oikeasti! Olen nyt tällä Eri. Oi oi. Älä tule! Paikka! Rip in rest. Vittu! Miten se näe sinun? Tänne tulee yksi taas. Miten se näki? Tulee yksi hetki, tulee yksi hetki. Ja skamaan. Vastaa. Te ei ikään, jos Joel, Joel pitää mennä heti sitten tuo yksi. Nyt vastaa se pyöritään. Ei menee, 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 menee! Vittu! Kato, ettei siinä oo ketään, tää meni... Tiiänkö nää voittili? Joo, tiiän nämä pois. Vittu, tossa on tuo yksi. Täällä hu... Vittu, sitä kusee tää. Vastaus. Jep. Mitä? Miksi? Miksi se ei? Mitä vittu? Mitä ei arvasta näinkö? Konstavas tää on. No jos otetaan vaan ne kolme maalasta ja lähetään nyt vittuun täältä. Follow me, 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 Faktuaalinen syöpä. Sanoinko se butthole? I don't know much about art, but I know what I... Tarvitaan suunnitelma, vittu. Meillä on suunnitelma. No otanko 1000 kertaa me ollaan koitettu tätä? Kaks. On nyt 7000. Miljoonaa. Voiko tämä ikkuna hajottaa? Joo. No voi. Pili, mitä vittua? Me meni etuovesta sisään, haistakaa paska! Ja, selvä. Millä haulikaa siellä on, sen saada? Minä osuin tuntuu! Joo, perkele! Ammuin koko lippaan ohi. Se osuu vieläkään siihen. Oi, ei menin etuovesta sisään, niin niin jälkeen. Siellä ei tuttu vessasta ja sitten usein. Tänne huoneeseen. Oikeasti! Kamera, kamera, kamera. Kamera, perkele! Lähti tänne huoneeseen. Mikä tää on? Täällä on taulu, täällä on taulu. Missä ei myöskään ole. Täällä ei ole missä enää muuta kuin tää. Tää on helpompi viidehkänä taulu ja saatan tosta etuovesta. Täh, just kävi. Mitä? Tää? Joku näki ton kamion. Jonne näki sen. Kamion. Se on just siellä toisella puolella. No niin. Ja tänne ette ettees pääse, täällä on tommonen salama. Eikö vittu, laser. Joo, niin. Salama on siellä. Salama juttu on. Salama on vittu. Olala! Siellä on koko vitun suku, saatana. Koko poliisien suku on siellä. Mitä? Jee! Reaktio vittu. Oi saa. Oli, joo. Olin sanomassa, että eihän täällä ole, mutta tuota... Mitä vai ei ole? Joo, täällä sitten joo. Tosta etuovesta on niin hyvä viiä nuo vitun... nuo. No, siitä etuovesta voidaan lähteä sitten kyllä. Täällä on kaksi paintingia muutenkin. Watch it, guys. Vili, tuu hakeen toinen ainakin. Jää sen nyt yli teit.
Tätä nyt tapahtuu. Ei hoidan minun työtä. Mhm. Kuka huomaa ja mitä missä? Tukka melkä huomaa. Mitä se huomaa? Tuo on kuumi, minkä Vili ampu tuo. Tota, missä sitä ton kameran tuosta? Okei. Se vaan meni siitä ikkunasta läpi, kun me ekoit jolla niinku leikkiä nätisti, että vittu. Niitä. Jos siitä tulee joku hälytys tai jotain, se vaan suoraan läpi. Joo, ei tässä mitään. Sitten nopeammin mennä. Jumi! Mä lau! Mikä missä minulla? Mikä mies sinä ei olet? Ei. Oi, ei oo. Ei. Kunhan tänne ei tuu enää ketään. Kannasta kato sitä puolta. Eikö se näki sen jo? Neikeri vittu sä. Tai jotain. Hakkeroi tuo toinen ohi auki. Kyllä hakkeroi, eikä tiedä. Joo, hakkeroi se auki. Hakkeroi se auki vittu. Kyllä tässä hakkeroidessa ovea auki. Mitä sä kysyit siellä vittu? Mulla on vastaa tässä näin kun. Vittu mulla näkyy sen pää vaan vittu. Oikeasti! Asu siihen! En asukaan. Miksi sä edes yrität, jos et osu? En mä näetkin. Oi oi! Oi oi! Ei! Ei! Älä! Ei! Miten mennä? Saks? En. Missä se mies on? Se on tuolla toisella puolella. Se on tuossa! Olvo! Tonstakin jäi vittu kiinni. En jäänyt. Otan pikku pilarin takana piilu. En näe minä. Näkee sinut. Tosta. Mikä toi yks huutomerkki? Meti. Konsta! Taas se äkkiä! Paikka sä edes. Issi. Ai helvetti. No. Okei, siellä on yksi jätkä, älä mene. Älä mene! Menen! Ja kamera. Noni. Se vittu meni hyvin. Sehän meni mainiosti. Älä mene! Mene! Perkele. Se meni just niinku piti saada. Mukaan ne vartit ei välitä niistä kadonneista maalauksista. No se minä miinkin mietin, että mitä helvettä. Mitä? Niiden työtä. Oi saatana. Vittu. Puss. Mitä kävi? Täällä oli joku jätkä tuli yhtä. Se tuli selän takkaan. Ja tuossa ei olisi edes ollut maalaa. Ota se sillä toisella. Okei, siellä on vartija. Ulos! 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 Sinun pitää vastata siihen puhelin! Ei ole muu hommassa muuten. Helvetti perkele. Juokse, me vastaan tähän. Montako sinä tapaat sinne? Siinä oli kameraa tuossa ees. Tapaan kaikki. Samaan käsään vain. Mikä onko täällä painting? Ei, ainakaan tällä puolella. Okei, varo, me en hajottanut sitä kameraa. Missä se kamera? Konsta! Siinä. But I know what I like, and that is paintings that sell. Meidän pitää vittu pre-plan. No eikä pie. Kato, me tullaan täältä tähän näin. Me ollaan tässä. Otetaan tästä tappoja. Tää on tuolta nuolta. Täältä vähän tarvitaan. Kamera on joko tässä. Tänne saa tuossa. Tuossa. Voi vittu. Okei, jätkät, jätkät. Hei, hei, hei. Tää on tää toinen puoli. Täällä on tää toinen puoli vielä ihan koskaan. Mikä toinen puoli? Aha. Miten me tää hoideta? En me hoideta sitä. Ei tullu, mulle ei tuu enää mitään tästä. Aa. Ei tuu mullakaan. Okei, minusta tää on tietenkin ihan niinku... Tää on vähän toimiva suunnitelma, hei. On tää vähän suunnitelma, perkele. Toimii. Tää toimii. Jatketaan. Nothing really to speak of. All's well, buddy.
Oi saatana mie! Sinne tulee se yksi. Ui! Haaah! Huuuuh! Mie käveli siihen jätkään pahki! Mie käveli siihen pahki ja se ei nähnyt minua. Oi helppi. I see a guard. Ja. Niin. Ei, konsta! Konsta! En kuse! Konsta, perkele! En kuse. Ei ollu lähellä. Lepetti. Ei saatana. Mikä pittu? Missä tuo on? Joel! Mitä? Ei! Pittua! Mikä huomasin mistä? Mikä pittua? Poliisi! Okei, nyt mietitään sitä, että kannattaa sitä ikkunaa hajota. Nyt sitä ikkunaa ei vittu hajoteta ennen. Jumalauta. Jenee petti, mikä? Annakaa mie haettu se tällä kertaa, ei se ole. Ai vittu oikeesti. Teessä yksi maalaus. Mut täällä on joku jätkä. Vittu, miten te kuseetta sen heti? Miten te kuseetta sen heti? Aa, vittu te kosittas sen heti. Kato vaan, että tänne ei tule että... Tulee tänne minä. No, joo. Älkää hajottakaa niitä kameroita turhaan. Ai Jonne! Tuolla on Jonne! Jonne! Tuolla on kaksi Jonne alla vissassa! On pakko rikkaa tuo kamera, koska se kuvaa tuota peintiä. Oi vittu! Tuo meni vessaan. Tuo yks meni vessaan. Mikä? Juokskaa, siellä on yhdelle pitää vastata. Joel! Tää? Juokse! Missä? Tuolla! Onne. Mene! Ja kerkeenkö me? Mene! Jos me katsotaan se. Se kuolee, jos me tapetaan se. Ei kai! Sanonko me? Jep! Mä yritän, ootko se tulee tähän vaiheeseen? Okei, yksi peitin, jos mä saan sen. Yksi jäljellä. Saada se. Se on pakko saada, ja sitten se on vaan ulos ja vittu. Jos me vaan alan lastaamaan näitä jo. Ala lastaamaan. No Joel saa sen. Meidän on pakko saada se vika ihan. Hei, itseasiassa, hei, mä voin tulla sinne, mulla on se vittu jammer juttu. Mä voin sillä aittaa sen. Mä haluat, että poliisi tulee tänne huoneeseen, mä haluan. No itse asiassa en halua, koska... Se saattaa kustissa vastaaminen. Onko tämä se keikka, kun me saadaan tämä vihdoin? Mie tulla tästä. Vaan. Mm-hmm. Se oli äsken. Onko siellä kameltua siis jossakin? Vittu, on tietenkin, mutta... Mie voin laittaa tämän, niin se kokkaa. Onko se missä, että... En tiedä yhtään. Ei anna kantaa. Tuolla. Se on tuolla. Joo. Mie tältä puolella. Ota se. Painting! Ota! Nyt lähetään vittuun täältä. Nyt pois! Boks. Nyt vittuun täältä. Boks. Jätkät. Mua ei riko se ikkuna, mä olin sitten kiinnossa. Älä riko! Kyllä riko on mulle kiinnosta enää, saatana vittu. Tämä on tässä. Mä saatiin sen! Ja nyt tähän vielä tämmönen pieni voiton laukaus. Vittu tätä näkökulmaa! Lähetään pois! Voitko se paljon tästä tulla? $3. Onni 200. Oikeesti. Parempi saada ihan vituusti massia tästä. 25! Vittu! Se on meidän levelinä ainakin, mutta no. Miten vaihdan sitä altti?